10. päivä ensi kuuta Yhdysvalloista lähtee avaruuteen jotakuinkin. Onko se nyt sitten tämän tyyppinen pieni rasia vai lähteekö sieltä vaan niitä itiöitä? Se selviää ihan kohta, mutta joka tapauksessa kansainväliselle avaruusasemalle ISS:lle. Ja kyseessä on avaruussieni-projekti, josta vastaa Espoon kristillinen koulu. Mitä ihmettä? Tätä on tullut meille selvittämään tänne Riikka Saloheimo, huomenta. Hanna Niemelä ja Joosua Kuusela, huomenta. Hanna, kerropas sinä nyt ensimmäisenä, että mistä ihmeestä tässä projektissa on kyse? No ihmeestä. Avaruussienistä on puhuttu koko aamu. Joo. Yritetään siis kasvattaa sientä avaruudessa ja se oli oppilaiden valitsema aihe. Me ollaan osa siis sellaista pitkää ja isoa kansainvälistä projektia, mutta me ollaan ensimmäinen eurooppalainen koulu, joka saa olla mukana tässä. Ja yläkoululaisia on ryhmä sitten vääntämässä ollut tätä juuri ja on suunniteltu ja tutkittu sieniä ja tehty designia ja tässä sitä nyt ollaan. Ja onko tämä siis NASAn kanssa yhdessä tehtävä vai mitä tämä? No välillisesti joo. Koska jotenkinhan se pitää saada sinne avaruusasemalle. Sitä kautta se helpoimmin ehkä järjestyy, että Valley Christian Schoolin kanssa, joka on kalifornialainen koulu, niin he koordinoi sitä projektia ja he on sitten yhteistyössä NASAn kanssa. Että sillä. Kuulostaa ihan uskomattomalta. Joosua, sä saat nyt kertoa sitten tämän mystisen laatikon tarinan. Te olette siis suunnitellut tämän ja mitä siinä nyt sitten on? Kyllä, tämä on itse suunniteltu avaruusteknologiaa ja täällä meillä on vesisäiliö, sitten pieni itiösäiliö, vesipumppu, kasvualusta ja kamera. Eli meillä on ideana se, että pumpataan pumpulla vesisäiliöstä vettä itiösäiliön kautta kasvualustaan, jossa sitten itiötasolta kasvaa sieni. Ja oliko niin, että joku robotti ohjaa nyt sitten tätä toimintaa siellä avaruudessa, kun se on siellä asemalla? Joo, kyllä. Eli tässä on meidän robotti, joka koostuu justiinsa näistä osista. Ja sitten täällä on kamera, josta sitten saadaan dataa avaruudesta tänne maahan. Hanna, siis, Riikka piti kysyä tässä välissä. Miten ihmeessä te olette osannut rakentaa tommosen? No, kun me päätettiin aiheeksi sieni, niin sit me lähdettiin testaa kaikkea, että mitkä eri sienilajit käy ja sit meillä oli niinku tekniikkapuoli erikseen ja sitten miettii, että miten me saadaan just kasteltua ja tälleen. Ja sitten meillä oli myös sellainen Helsingin yliopiston professorit silleen, että se sit auttoi meitä sen sienen kanssa. Koska tuossa on niinku ihan hirveästi kaikkea teknologiaa, kun siellä on robottia ja kameraa. Oliko kuinka vaikeaa tehdä toi? No, kyllä se oli aika vaikeaa, tai siis yllättävän vaikeaa aluksi miettiä, että ei tää nyt niin vaikeaa ole, mutta yllättävän vaikeaa. No sitten 10. päivä, niin se lähtee sitten minkälaisessa kyydissä sinne avaruusasemalle? No se lähtee rakettikyydillä. Ja. Siellä menee ISS:lle muutakin tavaraa, varmaankin ruokaa astronauteille, mutta menee myöskin 18 tämmöistä pikkulaatikkoa. Kaikkien 13 koulun tutkimukset. Joistain koulusta voi olla sitten useampikin. Meiltä lähtee sitten vaan tämä yksi. Ja tämä on ensimmäinen sienitutkimusprojekti, että kellään muulla ei vielä ole ollut avaruussieniä. Avaruussieniä. No se nyt täytyy tarkentaa sen verran, että voi olla, että me ei siis saada mitään lakia aikaiseksi, mutta me oltaisiin hirveän iloisia, jos me saataisiin sienirihmaa. Me saataisiin kasvamaan se. Tämä on siis uraauurtavaa tutkimusta. Joo. Niin. No mitä Joosua, mitä sitten nämä astronautit siellä asemalla, niin tekeekö he tuolle mikrolaboratoriolle jotain vielä? Joo, eli he ottavat sitten sieltä kuvia tietokoneelle talteen ja tietokoneelta ne lähetetään Kaliforniaan, josta sitten me saadaan ne kuvat ja voidaan sitten tutkia, että onko siellä jo rihmastoa tullut. Kauanko te olette, Riikka, tehnyt nyt tätä projektia? Me aloitettiin syksyllä silloin koulua, kun alkoi, niin silloin. Ja sitä on tehty sitten koko ajan kaiken muun ohessa? Niin, siis meillä on joka perjantai kokoontumisia ja välillä myös viikonloppuisin tai lomalla, jos on ollut sellainen tarve. Ei mainita nyt mitään nimiä tässä, mutta varmasti jonkun verran maksaa tämmöinen projekti. Et miten tämä on ihan taloudellisesti onnistunut? No ensimmäisen vuoden on kustantanut meidän koulu, eli Espoon kristillinen koulu, mutta nyt me kovasti toivotaan, että me saataisiin sponsoreita ja voitaisiin saada tukijoita meidän projektille, koska se on tosiaan uranuurtava ja sitten se on sellainen projekti, missä
oppilaat pystyy tekemään jotain sellaista, mitä ei tehdä missään muualla. Niin me tietenkin toivottaisiin hirveästi, että sellainen oppimistilanne saataisiin järjestettyä näille nuorille tulevaisuuden tekijöille. Ja sitten kun tässä on tiedetekniikka ja kädentyöt ja kaikki samassa paketissa ja vähän englantia sinne ryydiksi joukkoon, niin se on aika mahtava näin opettajankin näkökulmasta se oppimistilanne ja oppimisprojekti. Ja me ollaan opittu kyllä kaikki ihan hirveästi. Onko tämä ollut hauskaa On. tehdä? Joo. Aina mielellään tullaan tekemään tiedettä. Ja te vietitte itse asiassa koko yön koululla. Teillä oli niin päätösjuhlat tälle sieniprojektille. Joo, kyllä. Joo. Ette kyllä näytä yhtään sieltä, kun olisitte laulanut koko yön. Joku ehkä voi vähän näyttää. No et näytä yhtään kuule siltä. No mites Riikka, onko se niin, että kuukauden tuo sit siellä avaruudessa? Joo, ja sitten se tulee sieltä takaisin ja sitten me... Taas jollain postikyydillä avaruudesta. Joo, ja niin, sitten me saadaan se ja sitten me voidaan itse tutkia sitä ja miltä se sitten näyttää. Just joo, eli se lähetetään sitten jollain erikoislähetillä sieltä Yhdysvalloista, kun se on maahan tullut, niin teille. Ja varmasti tulee lämpökuljetuksella, että ei sitä vaurioida. Joo. Se on keskellä kesää, te olette lomalla. Meinaatteko kokoontua sitten koululle kesken kesä? Kyllä varmasti. Ei muuta seuraamaan. Joo. No mikä siinä on sitten ajatus, että miten se sitten jatkuisi, jos rahoitus saadaan kasaan? No oppilaat päättää, että miten jatkuu, mutta me toivotaan, että me voitaisiin jatkaa. Ja tässä nyt ainakin jäi monta asiaa vielä avoimeksi, että kyllä ainakin tällä aiheella voitaisiin jatkaa useammin. Minkälaisia asioita jäi nyt vielä avoimeksi? Kerro. No just jos on joku toinen laji, että kasvaako se sitten eri tavalla ja tälleen. Ja jos saa sen itiöimänkin aikaiseksi. Ja, niin. Mikä tässä on niinku semmoinen tavoite? Mitä te haluatte, mikä olisi semmoinen hyvä juttu, minkä voisi selvittää? No, tämä on vaan niinku avaruustutkimus. Testataan vaan kasvattaa, miten sieni kasvaa avaruudessa. Onko tässä joku semmoinen tulevaisuuden haave, että sitten kun me tuolla avaruudessa ehkä asumme ja näin, niin voisimme siellä sieniä kasvattaa ja sillä elää? No ehkä ei ihan niin radikaalia haavetta, mutta varmasti meidän tiimistä tulee monia tieteen ja taiteen ja tekniikan moniosaajia sitten. Mitä sä itse ajattelet, että mitä sä oot oppinut tästä toistaiseksi? No mä oon oppinut kaikkia niin kuin materiaalien testausta ja suunnittelua ja sitten niin kuin näiden komponenttien sommittelua siihen pieneen laatikkoon, että se oli kyllä aikamoinen haaste saada ne mikrolaboratorioon. Oliko niin, että tämä kuori on siis tehty 3D-tulostimella? Kyllä, eli tässä projektissa on mukana useampia kouluja ja kaikki muut koulut on tuolta Valtameren takaa ja näin, mutta sitten siellä on standardit, että pitää olla juuri tietynlainen kotelo. Okei, eli ja toi sitten tehtiin Yhdysvalloissa toi kotelo, eikö niin? Kyllä. Mikäs sulle, Riikka, ollut se, niin kuin, mitä sä oot eniten oppinut tästä? No aika paljon just kaikkea sienistä, kun ei sillä ihan hirveän usein kasvattanut. ja kyllä vähän tekniikkaakin, tai aluksi me sillä kaikki testattiin noita tekniikkajuttuja. Sillä. Entäs opettaja? No, opettaja oppi vaikka ohjelmoinnin perusteita ja sitten ihan erilaista niin kuin semmoista tiimin ohjaamista. Ja mulla on kollega Tom Himanen, jonka kanssa me koko ajan ollaan sitten, niin kuin, että me ollaan työpari, joka tekee tätä. Ihan hirveästi on Opekin oppinut materiaali, tekniikkaa ja kädentaitoja ja sitten on ehkä ongelmanratkaisua kanssa, että ei, vaikka törmätään johonkin, niin joo, ei se on vaan pikkuhidasta, että sitten vaan muutetaan suuntaan. Siitä vaan. Niin. Siitä läpi, mistä niin. seinää paksoin. Just. Hei, oikein paljon lykkyä teidän projektille. 10. päivä se lähtee sinne avaruuteen ja tuutte kertoa meille ihan ensimmäisenä, että kui kävi, syntykö siellä sieni avaruudessa. Ihan mielellä. Kiitoksia. Kuukauden sademäärä 1 vuoden